Hei vaan kaikille, tänään mä näytän teille miten kasataan Kalashin AKS 74N ase. Ja kokoaminen lähtee tietysti rungosta, jonne laitetaan eka hoppikammio ja piippu. Eli se lähtee työnnetään vaikka tuo piippu tuonne. Painetaan tämä ja pukataan tää tänne eteen. Kas näin. Nyt se on siellä eessä. Sitten laitetaan gearboxiin, joka menee näin sujuuttamalla sinne ja ujuuttamalla. No, siihen uppos. Varmistetaan vielä johon. Sen jälkeen otetaan kahva. Siinä ei ole vielä ruuvia nyt. Laitetaan tuon paikalleen. Oho. Otetaan tähän ruuvi. No se on siinä. Sitten meisillä laitetaan se paikalleen. Kas noin. Sen jälkeen otetaan tämä tulenvalitsin täältä ja kaikki tulenvalitsimen osat, joihin kuuluu kaikki nämä osat, eli tuo messinkiputki ja tuo, mikä tää nyt onkaan, tää ruuvi. Eli ne asennetaan tyyliin tässä järjestyksessä, että eka tulloo tämä osa tänne. Pitää katsoa, että siinä on sitten semmonen yksi nipukka sinne ylöspäin, että se sitten jäykästi kiinni tuon kanssa tuossa. Sitten tulee tämä messinkiputki tuohon sen sisälle. Sen jälkeen tämä tulenvalitsin, vaikka tuohon sarjalle nyt se. Ja sen jälkeen otetaan tämä, pyöritetään se siihen kiinni. Noin, nyt se on siinä. Ja pellaakin, ainakin äänen perusteella. Sen jälkeen otetaan tää piippuosuus, joka laitetaan piipun kautta kiinni. Tungetaan perille asti. Ja tää tulee sitten semmoseen reikään tuolla ja pysyy nyt tuossa suht koht lujasti kiinni. Sen jälkeen otetaan tämmönen paksu tappi, mikä on purkaessa tietenkin otettu pois. Ja sitten se työnnetään tuonne, joka pitää siis koko piippuosuutta paikallaan. Joo. Tehdään muutaman kuulennemassa. Sen jälkeen mulla on nyt tämä Arst Pro se hoppikammio, joka on vähän erilainen. Niin tässä tämä tyyliin laitetaan tämä hoppikammio kiinni tähän gearboxiin. Gearboxista on tuosta eestä otettu semmoinen ruuvi pois, että tämä mahtuu tähän. Vakiossahan toki on semmoinen tuki tässä tällä kohdalla. Semmoinen, joka tukkee sitä vakiohoppikammiota. Mutta laitetaan tää nyt paikalleen tähän. Sinne ruuvi, sitten kiinni. No niin, siellä on ja pysyy. Sitten otetaan tuo hoppi tuonne nollille, että saa sitten säävettyä, kun on ase kasassa ja ampuma valmis. Sen jälkeen jatketaan tällä alemmalla puukahvalla, jossa on siis irrallisena osana tämän näköinen osa, joka tulee kun valo osaa tuohon vähän tälle kohdalle. Ja tämä sitten joustaa sitä puuta vasten sitä kiinni. Tää tulee tänne. Tälleen, se on siinä. Sitten täällä on tämä pieni vipu, joka laitetaan tänne. Täällä laitetaan tätä
kahvaa vasten. Ja tää vipu käännetään jäykästi tänne taakse. Nyt se ei heilu eikä nitisi siinä. Jeps. Sitten on tää ylempi. Se tulee tällä, että kun tässä on tää vipu. Tämä vipu. Se käännetään tuonne yläasentoon. Ja tää sitten painetaan tänne alas. Se on sillä oikealla kohdallaan. Ja täällä vivulla kiristetään sitten se siihen. Minä painan sen nyt tuonne asti. Noin. Nyt on vahvasti rakennettu. Sen jälkeen laitetaan tää piipun putsari, joka nyt näissä Airsoftissa ei putsarina toimi, mutta oikeassa aseessa se olisi niinku semmonen kenttähuoltoa varten. Sitten on slaidi, joka menee kiinni tämän kautta, kun sitä ei tätä kautta saa, kun se pitää tämän kautta ujuttaa ja vien se tänne eteen. Sitten on tämä osan vuoro, joka tungetaan tänne. Semmoisen reikä ja se pitää saada vähän joustokilaa tuosta. Sen jälkeen tää ujutetaan tämän laatikon kannen napin taakse, jolloin se joustaa tuon napin ja samalla tämän. Mut sitten laatikon kanssa kiinni sulake omalle paikalleen tuonne. Laatikon kanssa kiinni. Noin. No niin. Nyt on ase rassattu ja tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa. Ja toki ensi videossa todennäköisesti nähdään meidän uusi P90. Ja siitä enempää sitten siinä videossa. Heippa!